ideana tässä on pelkästään se, että saadaan muokattua kauneusihannetta tämmöiseen vähän kurvikkaasempaa suuntaan ja näytetään, että se seksikkyys ja kauneus tulee sisältäpäin eikä pelkästään senttimetreistä. Me ruvetaan kiertelemään kimpassa erilaisia tapahtumia, messuja, tilaisuuksia, otetaan tarjouksia tietenkin vastaan, eli jos sun firma tarvii hyvännäköisiä promotyttöjä tapahtumaan ja sä haluat, että me tullaan sinne, niin sä tietenkin pistät sit sähköpostia mulle ja mä hoidan tytöt paikalle ja tullaan Rock the House!